No niin, hyvää ystävänpäivää kaikille sinne YouTubeen tasapuolisesti. Vein tuossa muutamille tuttaville äsken ystävänpäiväkortit ja sen jälkeen tulin poikkeamaan täällä Otavan venesatamassa ja näköjään ihan otolliseen aikaan, kun on noin komea taivaan ranta. Kyllä, kello on nyt 5, eli vielä on valoisaa ja kevättä kohtihan tässä pikkuhiljalle mennään. Puula vesistö on siinä edessäni ja tuo horisontissa sijaitseva paikka on nimeltään Otavan saha. Siellä. Saabillekin jo tuon verran kilometriä kertynyt. Tääkin pitäisi muistaa katsastaa 9.5. mennessä, kun tämähän on silloin rekisteröity. Tämän näköinen paikka. Täällä on myös mahdollista harrastaa matonpesuakin. Ai että, kyllä se sielu vaan tällaisessa lepää. Kaunista on. Mutta eipä kummempia tältä erää, niin taidan lähteä tästä jonnekin päin lenkin tekemään. Näihin hienoihin luontomaisiin kuviin ja tunnelmiin päättyy tämänkertainen raportti. Ciao!